Tervetuloa seuraamaan seuraavaa osaa vuoden 2019 chilien kasvatuksestani. Edellisestä videosta on kulunut aikaa parisen viikkoa ja noin kuukauden päivät istutuksesta. Kasvu on edelleen varsin hyvää, mutta nyt näin huomiona myöskin viime vuodesta viisastuneena, niin tämä mun lamppu ei ole optimaalinen. Kuten huomaa, niin tässä lampun välittömässä läheisyydessä kasvu on hyvää, suorastaan superhyvää, mutta sitten kun mennään tälle reunoille, minne tätä valoa ei yhtä paljon tule, niin siellä kasvu ei ole läheskään yhtä hyvää. Eli parempi olisi lamppu, jossa olisi vähän laakeampi tää tämmönen kupu, ehkä semmoinen 20 senttiä halkasijalta oleva kartio olisi kaikkein optimaalisin, minkä saisi sitten roikkua tänne päälle, jolloin se sitten levittäisi sitä valoa laajemmalle alueelle tasaisemmin. Mutta mennään nyt tuolla lampulla tämä vuosi, ehkä ensi vuodeksi sitten investoin parempaan lampuun. Ihan hyvin noin kuitenkin ne tuossa lähellä kasvaa, niin, ja se on ihan hyvä sekin. Mulla on täällä myös muutamia vierailevia tähtejä, basilikaa ja muita yrttejä, mitä myöskin kasvataan. Mutta sitten videon varsinaiseen aiheeseen eli lannoittamiseen. Jos vielä muistat ja olet katsonut aikaisempia osia, niin mä käytin näitä tämmöisiä lannoiterakeita silloin heti itämisen jälkeen. Mutta ne on näistä aika lailla hävinnyt, eli ne ei kestä kauhean pitkään. Ja nyt on aloittanut sitten lisäksi vielä tämän kastelulannoitteen. Olen käyttänyt aikaisemmin myös tämmöisiä ravinnepuikkoja, mitkä siis laitetaan tänne multaan sisälle ja sieltä liukenee samalla idealla kuin näitä rakeita, niin joka kastelukerralla ravinteita multaan. Mutta mä tykkään käyttää kastelulannoitetta. Se jotenkin konkretisoi ja helpottaa kontrollia sen suhteen, että kuinka paljon sitä lannoitetta näille kasveille tulee. Mikä hyvänsä oikeastaan tämmöinen kesälannoite toimii kastelulannoitteena. Jos nyt haluaa, niin sillä löytyy kyllä toinen toistaan hienompia ja parempia lannoitteita nettikaupoista pilvin pimeä, mutta mä en ole sille tasolla lannoitteiden kanssa lähtenyt. Tämä toimii hyvin aikaisempina vuosina, niin menen sille myöskin jatkossa. Mitä ikinä lannoitetta nyt sitten käyttääkin, niin niissä on aina ohjeet, kuinka paljon sitä pitää suhteessa veden määrää laittaa. Tätä kyseistä lannoitetta laitetaan neljäsosa desistä siis 10 litraa vettä. Ja mulla on käytössä tommonen 2 litran kastelukannu, eli käytännössä siis 1/20 desistä on se määrä, mitä tuohon mun astiaan tavaraa pitää laittaa. Nämä näyttää täältä tämmöistä vaaleanpunaista herkkua. Ja mulla tuli mukana täällä desin mitta, tuo isompi siis, ja tuommoinen 1/4 desin mitta. Ja käytännössä, jos mun pitää tästä nyt sit saada vielä 1/5 tästä 1/4 desistä, niin se on ehkä joku tommonen määrä, jos sitäkään mitä tonne veteen laitetaan. Ja se riittää. Ainakin tässä vaiheessa noiden chilien elinkaarta, niin ne ei mitenkään hirveästi sitä lisäravinnetta tarvi, niin enempää ei tarvi missään vaiheessa sitä lannoitetta tonne veteen laittaa. Vielä lisähuomiona kasteluvedestä, että mä pyrin aina käyttämään tämmöistä hapettunutta seissyttä vettä. Eli kun on kastellut chilit, niin siinä samassa täytän sen kastelukannon jo valmiiksi seuraavaa kastelukertaa varten. Ja jos seuraava kastelukerta on lannoituskerta, niin jo silloin laitan sen lannoitteen sinne veteen liukeneen, jotta se siellä liukenee tasaisesti sitä vettä siihen veteen. Siinä se lannoituksesta oli yhteenvetona kerran viikossa kastelulannoitetta seisseen veden kanssa. Ja toimii ihan yhtä hyvin altakasteluna ja päältäkasteluna, että vuorottelen niitä edelleen. Hyvä, siinä on mun lannoitusstrategia toistaiseksi. Viimeksi puhuin seuraavasta isommasta toimenpideestä, eli nämä pitää saada ruukkuihin jossain vaiheessa siirrettyä. Sen aika on siinä vaiheessa, kun ne on semmosia 15-20 senttisiä, eli hyvällä tuurilla nämä parhaimmat täällä, niin
ehkä parin viikon päästä niin pääsee siirtämään ruukkuihin. Nämä reunoilla olevat on liian pieniä ruukkuihin. Ne menee ihan hyvin noissa purkeissa vielä pidemmänkin aikaa. Pitää tehdä vaiheittain tämä ruukkuihin siirto, mutta se toimii silleen varsin hyvin. Mutta siitä asiasta varmaan on sitten seuraava video. Toivottavasti tuossa parin viikon sisällä. Ja jatketaan sitten sen parissa siinä vaiheessa. Kiitos kun katsoit. Jos on kysyttävää tai kommentoitavaa, niin kommenttia alle ja siinä se. Moi!